No, me ollaan täällä itse asiassa valmiina aloittamaan tämmönen suuri pudotushaaste, ja sulla, hyvät katsoja, voi olla siis todella ratkaiseva osa tässä pudotushaasteen etenemisessä. Eli aina kun miljoona menee rikki, niin joku raavas suomalainen mies putoaa tuolta lavetilta tänne kylmään vesialtaaseen, joka oikeasti kylmää. Se on 4 asteista vettä, sinne kaadetaan vielä jäitä koko illan mittaan. Eli pudota ja tee samalla hyvää. Aina kun miljoona menee rikki, niin joku putoo. Ai, ketkä putoo? No, tässä he tulevat, meidän pudokkaat. Koko kansan tuntema liikemies Jari Sarasvuo, tervetuloa. Suomen ehdottomasti luotettavin maalaislääkäri Tapani Kivinkinen sekä mies kuin veistos Jari Bull-Mentula. Hyvät herrat, kiitos ensinnäkin, että olette lähtenyt näin hullu haasteeseen mukaan, mutta Bull, sä oot aika tommosen niin kovan oloinen kaveri, mutta pelottaako tommonen kylmä vesi yhtä? Pelottaa. Ja paljon. Sä et ilmeisesti tykkää hirveästi uida, mä oon kuullut. Siitä on 25-30 vuotta, kun oon viimeksi uinut, että saa nähdä mitenkään. Tänään mä oon ihan varma, että sä tuut uimaan, koska miljoonat kun paukkuu, niin joku nyt ei sitä aina putoa sinne. Mutta Tapani, tykkääksä kylmässä vedessä uimisesta? No, pian se nähdään, mutta Jari, hei! Ihan tuota korvissani jo kuohuu sisäinen saavi. Oikein. Sitä paitsi semmoisen pienen pyynnön, toi on todellakin erittäin kylmä, mutta jos sinne voisi laittaa enemmän vettä kuin 25 senttiä, koska muuten Tapani joutuu töihin. Joo, katsotaan, me otetaan tänne kohta ehkä henkilö, joka voi sitten lisätä tätä vesirajaa. Mutta niin kuin sanottu, niin ensinnäkin arvotaan se, että kuka teistä lähtee ensimmäisenä sinne. Onko se jompikumpi Jareista vai onko se Tapani? Se osuu. Maalaislääkäri Kiminkin, se ei muuta kuin nyt vaan. Sä oot miljoonan arvoinen mies, miltä tuntuu? Kun miljoona menee rikki, niin sä putoot. Onko hienoa olla miljoonan arvoinen mies? Aina on hyvä korkata tuo allas. Pääsen pahoittelemaan. Et päästä mitään sinne, mikä lämmittää sitten. Katsotaan, mistä työ tiedätte. Me tiedetään ainakin se, että Kiminkinen putoo sinne sitten, kun miljoona on rikki, kun tästä vivusta vedetään. Ja me toivotammekin tässä vaiheessa tervetulleeksi meidän virallisen vivun kääntäjän, ihana Ellen Jokikunnas. Tervetuloa. Iltaa, kuafton. Oikein virallinen. Iltaa, kuafton. No, millainen kokemus sulla on vivun kääntämisestä? No, Mikko, tietäisit vaan, kuinka kokenut mä oon. Ja se on oikein hyvä, että meillä on asiantunteva ihminen täällä vipua kääntämässä. Mutta nyt ei muuta kuin lähetetään Kiminkinen tonne ylös välittömästi ja lähdetään jännittämään sitä, että koska se miljoona menee rikki. Ja sitten toivottavasti pian. Toivottavasti pian. Hyvät katsojat, niin kuin mä tuossa aikaisemmin lupasin, kun miljoona menee rikki, niin tämä maalaislääkäri Kiminkinen lähtee uimaan tonne jäiseen altaaseen, minne Ellen kaataa vielä lisää jäitäkin sinne perään. Ihan mahtavaa. Ai että. Annetaan vielä aplodit. Miljoona rikki, ihan mahtavaa. Hyvä suomalaiset, näin nopeasti. Okei, Kiminkinen on varmasti valmis siellä, eikä edes kysytä, onko valmis. Mahtavaa, että on heittänyt tuolla tavalla mukaan siihen. Onko Ellen valmis vääntämään vipua? Kyllä, Mikko Leppilampi, olen aina valmis vääntämään vipua, ja Kiminkinen käy niin kuumana, niin onhan sitä pakko vilpotella miestä. Saatiin virallinen jotenkin nyt Ellen. Onks yleensä valmis? 3, 2, 1, anna mennä! Ensimmäinen miljoona pudotus on tapahtunut, katsokaa tätä hidastusta. Hyvät naiset ja herrat, tässä on se ilme, kun pojalta viedään tikkari kädestä. Ai, tollanen ilme se on, ja sinne molskahtaa Kiminkinen. Onko se oikeasti kyllä?